Kotisivut näyttelevät tärkeää roolia tämän päivän bisneksessä. Tässä 5 syytä, miksi jokaisella yrityksellä pitäisi olla hyvät ja toimivat verkkosivut. 1. Palvelukanava. Kotisivut ovat ennen kaikkea paikka, jossa palvelet asiakkaitasi. Voit tarjota tietoa yrityksestäsi ja sen tuotteista tai palveluista, vastata asiakkaiden kysymyksiin, saada tarjouspyyntöjä tai jopa myydä tuotteitasi suoraan sivuilta. Olennaista on, että hyvät kotisivut ohjaavat asiakkaitasi kohti asettamaasi tavoitetta, olipa se sitten yhteydenotto, tarjouspyynnön tekeminen tai tuotteen ostaminen. 2. Löydettävyyden kivijalka. Yrityksen verkkosivut mahdollistavat yrityksen löytymisen netistä, kun tuotteistasi tai palveluistasi kiinnostunut asiakas etsii tietoa niistä. Koska suurin osa suomalaisista aloittaa tiedonhaun netistä, on ilman toimivia kotisivuja todennäköistä, että kaupat menevät sivusuun. 3. Lisää uskottavuutta. Ensivaikutelman voi tehdä vain kerran. Kotisivut ovat entistä useammin ensimmäinen kontakti potentiaalisen asiakkaan ja yrityksesi välillä. Ammattimaisesti toteutetut kotisivut tuovat pienelle yritykselle lisää uskottavuutta. 4. Aina auki. Verkkosivut tarjoavat yrityksellesi mahdollisuuden palvella asiakkaita vuorokauden ympäri vuoden jokaisena päivänä. Silloinkin, kun kukaan ei vastaa yrityksesi puhelimeen, kotisivut tarjoavat tietoa tuotteistasi tai palveluistasi ja mahdollistavat yhteydenotot. 5. Edullisempaa markkinointia. Kun yritykselläsi on toimivat kotisivut, voit markkinoida sitä edullisesti netissä. Esimerkiksi hakukone ja Facebook-mainonta ovat erittäin kustannustehokkaita kanavia hankkia lisää asiakkaita ja myyntiä. Lehtiilmoitteluun verrattuna säästö on huomattava. Kotisivut ovat ensisijainen paikka, josta asiakkaasi yritystäsi etsivät, joten ne ovat yrityksellesi yksi tärkeimmistä asiakaspalvelun kanavista, ellei se kaikkein tärkein. Ammattimaiset kotisivut lisäävät yrityksesi uskottavuutta, niiden avulla palvelet asiakkaitasi vuorokauden ympäri. Kotisivut mahdollistavat myös tehokkaan verkkomainonnan, jolla tavoitat helposti uusia asiakkaita netistä.